Morjesta! Meillä olisi taas passotestiä luvassa. Tällä kertaa meillä on tässä tämmönen möhkäle. Eli tämä on Defponsen DP183D1. Eli 18-tuumainen ja 3 tuuman kelalla mä veikkaisin. Ja sitten 1 ohmin keloilla Dual 1. Ja tosiaan Alphardia on tämä näin. No joo, katsotaan. Ja tämä paketti pitää sisällään ja tarkoitus on tätä testata siinä mun Infinite Bufflessa. Eikä mikä mulla on keltaisessa puntossa. Eli mullahan siellä oli se Dayton Audion Ultimax 18-tuumainen, mutta se ei kestänyt tehoa tarpeeksi. Eli se kyllä liikerataa otti hyvin, mutta se ei vaan kestä sitä tehoa kumminkaan sitten loppujen lopuksi. Ja tämän avulla meidän pitäisi saada tehon kestoa nyt tarpeeksi. Ja tämä pitäisi ottaa vielä enemmän liikerataakin, niin mä veikkaisin, että me saadaan lisää lukuakin tältä passulla sitten. Mutta sehän me nähdään myöhemmin. No niin. Tää näkyy meidän möhkälettä jo. Joo. Juu, tämä ei ollutkaan ihan mikään maailman kevein enää tämä näky. Ja katsotaanpas. Elikkä joo. Aika sanoisinko näin, että ihan hyvän näköinen. Ainakin näin äkkiseltään. Valurunkoa ja alaripari on hyvän kokoinen ja 3 tuuma puhekela näyttäisi olevan. Ja joo. Eiköhän me tällä päästä kyllä alkuun. Melko se raskas möhkäle. Tässä nyt on heti omasta miestä yksi huono puoli. Eli täällä passossa, täällä magneetissa, täällä ei ollenkaan jäähdytysreikiä. Mitä niinku mun omasta mielestä saisi kyllä olla. Mutta aika vanha pasvi kumminkin loppujen lopuksi jo, että ei ole ihan uutta teknologiaa tämä. Mutta joo, katsotaan tätä vähän tarkemmin nyt seuraavaksi. Korkit tutkimaan. Joo, Issakin heti innostuu. Joo, eli siis tämmönen peissi tämä on. Suhteellisen hyvän näköinen. Melko järeä tää yläripari tässä. Melkoinen makkara. Vähän turhankin raju jo. Saisi olla vähän korkeampi ja kapeampi. Saisi vähän kartiota enemmän. Joo. Sitten katsotaan tänne. Alaripari on ihan hyvän näköinen. Tähän runkoon olisi näköjään mennyt isompikin alaripari. Mutta ilmeisesti ei vaan tarvitse. Tää näkyy tää kelaa. Tämä on ihan perus tämmönen kuparikela, että ei ole semmonen high temp. Elikkä mikä kestäisi vähän enemmän lämpöä. Punousjohtimet on hyvät, paksut. Tällaiset peruspainoterminaalit. Vähän pienet reijät noissa on, mutta se nyt ei haittaa.
Ei mikään ihan hirveän kivikova tää passo, eikä se on vähän niinku pikkasen löysä jo kumminkin jo, että voi liikkua jo suhteellisen pienellä teholla. Mun pitää täältä ottaa tää tämmönen koristekehä tästä pois, kun tää laittaa väärinpäin mun asennukseen. Se on tommosella kuusijakoilla näköjään kiinni. Kun tätä saa tiiviiksi ollenkaan. Muuten näköjään. Tää runko tässä on yllättävän hienon näköinen omasta mielestä. Tää kartio on ihan tämmönen peruspaperikartio. Ei mitään ihmeempää. Mutta tosiaan tää magneetti, niin tässä ei ole jäätysreikiä ollenkaan. Mistä mä itse tykkään passosta, niin se on jäätysreikiä. Mä oon huomannut, että siitä hyötyy aika paljon, kun niitä reikiä on siellä. Kun tässäkään nyt ei ole, mutta tämähän nyt ei nyt semmoisen hirveäseen käyttöön tuu, että mikä demosoitto on tämmöinen. Ei tuu niin sillä ole periaatteessa väliä, vaikka tässä jäätysreikiä olekaan. Ettei sen tarvitse jäähtyä niin älyttömän nopeasti. Mutta aika hyvän kokoinen tuo magneetti tässä on kyllä. Näistä spekseistä ne vielä sen verran, että nämä nyt ei ole aivan ideaalit tähän mun käyttöön. Eli tuo FS saisi olla vähän matalampi ja QTS saisi olla korkeampi. Mutta eiköhän tämä aivan toimi. Lähdetään tästä testaamaan. Kokeillaan nyt äänenpainetta vielä huvikseen tällä mun korjatulla DD-audion 715D-passolla. Elikkä mähän tähän vaihoin sen Kelan silloin aikaisemmin. Ja mä nyt sen tähän huvikseen laitoin sen Ultimaxin tilalle väliaikaisesti. Ihan hyvin tää tuntuisi pelittävän ja tää kestää ainakin tuplateho, kun vertaa siihen Ultimaxiin. Eli tällä voisi lukuakin tulla, vaikka tässä on kartiopinta-alaa huomattavastikin vähemmän. Niin tehdään tällä nyt semmonen pikainen testi äkkiä, että millaista äänenpainetta tällä saadaan ja vertaa sitten siihen 18-tuumaseen, siihen Defponsen passoon. No niin, kokeillaan se taajuus nyt ekana. Se oli viimeksi 20 Hz muistaakseni. Se on varmaan hyvin sama nytkin, mutta katsotaan nyt. Joo, 19 näytti olevan. No joo, eli sitä vaan 19 ja katsotaan millaista lukua sitä saa. Tuommoista lukemaan tästä irtos. Me jäätiin semmonen, oliko 141 desibeliä oli muistaakseni, niin semmonen 3 desibeliä me jäätiin siitä aikaisemmasta lukemasta. Tai no 2,5 tai jotain ehkä sitä luokkaa, en muista tarkalleen. Tuomme nyt vähemmän kartiota kiinni ja tää passo mikä tuo nyt tonne ei ole tosiaankaan tarkoitettu tähän hommaan. Katsotaan huvikseen millaista käppyrää sitä tulisi suurin piirtein.
sitten tonne johonkin 50 Hz asti ja semmoseen, mutta ei kumminkaan sitä ylemmäs. Elikkä tämänkin passon kanssa olisi tarvinnut sen jonkun toisen passon, mikä toistaa korkeita taajuuksia, ainakin omasta mielestä. No niin, nyt olisi passo täällä paikallaan. Ihan vaan muutamalla ruuvilla, mutta kokeillaan miten tuo pelittää. Taajuus tästä nyt ekana. Varmaan sama 19. Joo. Joo, näköjään on se 19. No koitan huvikseen sitä käppyrää vielä, niin mä tonne ton toisen ajatukselta on tämä täältä alusta. Jotain vähän minkästä käppyrää sitä tulee. Testiä vaan, eli tuo 19 Hz. Ja se on varmaan se lopuinen taajuuskin tuo 19. Niin laitetaan volumea, niin mä veikkaan tää 142, 143 tai jotain semmoista varmaan tää tulee. Tai pitäisi tulla, mutta katsotaan nyt.
14 Hz, niin kokeillaan. No joo, tää Passo suoriutui ihan älyttömästi paremmin kuin se Ultimaxi. Elikkä tästä tuli ennemmin liikerata vastaan kuin tehon kesto. Ja Ultimaxissa oli se ongelma, että siihen tuli ennemmin tehon kesto vastaan kuin liikerata. Elikkä tämä toimii yllättävänkin hyvin tässä käytössä, vaikka tässä on aika niinku väärät speksit kumminkin tämmöiseen käyttöön. Niska tukee musiikilla reilu 142 desibeliä. Olisi tullut piikkilukua varmaan desibeli pari vielä enemmänkin sitten, mutta en nyt jaksanut sitä kokeilla. Mut joo, ihan hyvää kyllä Passo tähän käyttöön. Tää ei lämmennyt yhtään, elikkä tässä ilmeisesti toimiikin tää jäähytys aika hyvin, tai sitten se vaan se liikerata jäähyttää tässä niin paljon paremmin kuin siinä Ultimaxissa. Tää on aika jännä homma sinällään. Jos nyt ihan totta puhutaan, niin ainut huono puoli, kun vertaa tätä siihen Ultimaxiin, on tämän paino. Eli tää painaa aika paljon enemmän. Mutta muuten tämä on kyllä tosi hyvä. Mutta saisi olla enemmän kartiota vieläkin. Eli tähän saisi laittaa 2.1-tuumaisen tai 2.4-tuumaisen. Saataisiin sillä lukua hilattua aika paljon ylemmäs sitten. Sitä äänenpainetta, mitä me halutaan. Tai no halutaan, mutta kyllä tuo 140kin alkaa olla aika hyvää jo. Se oli 137 musiikilla, niin se oli vähän semmonen, että onko se nyt hyvä vai huono. Mutta täällä tulee 140 jo, ainakin niillä matalilla, niin se on aika niinku hyvä homma jo. Eli tämä Passo tähän nyt jää ainakin väliaikaisesti, mutta mä yritän etsiä tähän vielä jonkun isomman jostakin. Jos sulla olisi 2.1-tuumainen tai 2.4-tuumainen joku Passo vaan joku SPL-tyylinen joku Passo, niin mua kiinnostaisi semmonen kyllä ostaa. Että pistäkää vaan viestiä, jos jotain tämmöstä löytyisi, niin ehdottomasti laitetaan testiin sitten. Tähän tosiaan menisi se 2.4 justiin vielä. Ja 2.1-tuumainen menisi ihan heittämällä.
Mutta joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!